Erämaahan pitäisi päästä ja vapakin pitäisi saada mukaan, mutta mistä niitä lupia oikein saa ja missä saa oikein kalastaa ja niin poispäin. Jos kalastussääntöjä tarkastelee eri alueiden ja maiden välillä, niin niissä saattaa olla isojakin eroja. Esimerkiksi Enontekijän erämaassa vuonna 2023 Suomen käsivarressa on taimenen alamitta 50 senttiä ja harjuksen 35 senttiä. Kalastaja saa päivässä ottaa saliksi 3 lohikalaa. Vastaavasti Ruotsissa Könkämäen on toisella puolella, eli periaatteessa samaa erämaa-aluetta, niin luvat on pikkasen erilaisia. Kiirunakortin alueella kalojen alamitta harjukselle ja taimenella on 35 senttiä. Kiirunakortti kertoo myös, että saaliksi saattaa 5 kalaa päivää kohden. Finnmarken luvissa ja säännössä ei tämän videon tekohetkellä ole alamittaa taimenelle eikä harjukselle. Sen sijaan tuolla Finnmarkin säännössä lukee paljon muuta mielenkiintoista tietoa, mikä kannattaa lukea. Suurin osa koskee lohiloista, mutta tämä on hyvä tiedostaa myöskin semmoisen ihmisen, joka menee kalastamaan tuntureille. Vapaasti suomennettuna vuonna 2023 Finnmarkin luvissa mainitaan muun muassa seuraavia tärkeitä asioita. Kalastusvälineet, veneet ja muut tartuttavat tavarat on desinfioitava ennen niiden siirtämistä muihin vesistöihin. Älä siirrä tai vapauta kaloja ilman lupaa. Älä pese tai perkää kaloja muualla kuin pyyntipaikalla. Älä siirrä laitteita uudelle vesistölle kuivamatta tai desinfoimatta sitä. Kalastaja on vastuussa siitä, että varusteet eivät kanna tartuntaa. FEFO ei vaadi dokumenttia sisävesikalastuksen desinfioinnista. Kalastusluvat Suomen erämaihin voi ostaa Metsähallituksen kautta. Heidän sivultaan löytyy kaikki tarvittava tieto lupien ostamiseen ja lupa-aloihin ja myös kalojen alamittoihin liittyviin säännöksiin. Sieltä löytyy PDF-t, missä on karttoja kalastusaloista ja niin poispäin. Nämä PDF-t kannattaa luonnollisesti lukea ja ottaa myöskin tulostena mukaan reissulle. Jos otetaan tähän muutama esimerkki, niin esimerkiksi Inarijärven kalastuslupa on nimeltään 1580 Inarijärvi. Vätsärin erämaan kalastuslupa on taas nimeltään Inarin erämaa 1564. Pieni taimenen kalastussessio tähän väliin. Toivottavasti saa äänestä jotain selvää, kun on niin kova tuuli, mutta tämmöisellä pienellä latvalammella pari taimenta tosta jo ongii ja katsotaan saisiko niitä lisää tästä heti tärppäs. Suomen erämaa-alueen voi tutustua myös retkikartta.fi-sivujen kautta. Sieltä löytyy maastokartat ja satelliittikuvat ja näitä kannattaa luonnollisesti käyttää apuna sitten kun suunnittelee sitä omaa reissuaan. Tästä aiheesta lisää vielä myöhemmin tässä videosarjassa. Myös Ruotsin ja Norjan vesiltä löytyy äärettömän hyviä ja hienoja kalapaikkoja ja näihin kannattaa myöskin tutustua huolella. Lupia Ruotsin erämaa-alueelle saa Natura IT-sivuston kautta. Sieltä löytyy lupia muun muassa Norrbottensin, Västerbottensin, Jämtlandin ja Dalarnasin lääneihin. Ruotsin Lappi on myös jaettu erilaisiin alueihin, joihin saa omat lupansa. Norrbottenin lääni on itselleni kaikkein mielenkiintoisin. Ja sieltä löytyy sellaiset alueet kuin Kiruna, Jokkmokk, Gällivaara ja Arjeplog. Näihin jokaisen löytyy oma opas, joka kannattaa luonnollisesti lukea, jos haluaa Ruotsiin lähteä. Näiden alueiden sisällä on myös yksityisvesiä, joissa ei saa kalastaa, mutta ne on onneksi hyvin merkitty sinne karttoihin. Yksi esimerkki näistä voisi olla vaikka Rostojärvi, jossa ei saa kalastaa, jos ei samalla leiriydy tuolla Rostojärven kalastuskylässä. Linkit tuonne Jokkmokkin, Jällivaaran, Arjeplogin ja Kirunan alueelle löytyy täältä alhaalta. Mä laitan ne tonne. Laitan sinne vuoden 2024 linkit. Ruotsin erämaan paikkoja voi tutkia Minkartta-palvelun kautta, joka on siis vastaava kuin retkikartta.fi. Se on luonnollisesti yhtä hyödyllinen ja sitä kannattaa hyödyntää reittien suunnittelussa. Nämä lupa-alat saattaa joskus mennä vähän ärsyttävästi limittäin. Jos liikkuu pitkiä matkoja, niin joutuu monesti ostamaan 2 eri lupaa mukaan. Tämä lupien kanssa kikkailu on hieman ärsyttävää, mutta minkäs teet? Jostain syystä nämä kalastusalueet on
rajattu tällä tavalla ja meidän on vaan sitten yritettävä elää sen kanssa. Kalastusluvat Norjaan ja Finnmarkiin saa ostettua Fefon sivuilta. Fefon sivuilta löytyy erilaista tietoa muun muassa lohioloisesta ja Finnmarkin kalastuksesta. Norjan retkeilykarttoja voi lukea norgeskart.no-sivujen kautta. Myös sieltä löytyy satelliittikuvat ja kaikki mahdollinen tieto, mistä on hyötyä reissuissa. Siihen kannattaa luonnollisesti myöskin tutustua. Muistutuksena vielä, että nämä mitä mä tässä mainitsen on vuodelta 2023. Tuonne alas mä laitan linkkejä ja ne on vuoden 2024 linkkejä. Ne kannattaa lukea huolella läpi. Kalastussäännöksiä kannattaa seurata vuosittain, sillä niissä saattaa tapahtua isojakin muutoksia. Yhtenä esimerkkinä voisi ottaa vaikka 2000-luvun puolenvälin, jolloin Finnmarkin sisävesialueiden kalastus aukesi tavallisille ihmisille. Ennen 2000-luvun puoliväliä Finnmarkissa sai vaan kalastaa 5 kilometrin säännöllä, eli 5 kilometriä tiestä olevilla vesistöillä. Ja sekin riitti hienoihin kokemuksiin, mutta nykyään onneksi sääntö on poistunut ja jokainen pääsee nauttimaan noista Finnmarkin hienoista kalavesistä. Toinen suuri muutos Finnmarkissa tapahtui vuonna 2018, kun ulkomaalaisten talvikalastusta rajoitettiin huomattavasti. Silloin sääntöihin tuli mainita, että ulkomaiset turistit eivät enää päässeet yksin kalastamaan Finnmarkin sisävesien järvillä. Ja tämä kielto koski 15.3.–15.6. välistä aikaa. Kalastussäännökset saattavat siis muuttua vuosittain paljonkin. Eli ne kannattaa tarkistaa aina ennen reissuun lähteä. Ja tätä videota ei kannata käyttää referenssinä, sillä nämä asiat, mistä mä puhun, niin nämä on vuoden 2023 lainsäädäntöä. Tämä on kuvattu joulukuussa 2023, vaikka tämä 2024 julkaistaan tämä video. Mutta tässä näkyy hyvä syy, minkä takia mä hirveästi näistä jokivesiä lähellä vitti pyörii, kun katsoo tonne veteen, niin sinne kaloja on näköjään tullut, mutta ei ole kelvannut sitten syödä. Parempi heittää pois. Että ei paljon kiinnosta meikäläisiä kyllä tällaisia jäädä. Että pari heittoa virveillä ja sitten jatkuu matka. Sääntöjä ja kunnollisia heräsmiessääntöjä kannattaa noudattaa, jotta jatkossakin voisi sitten kalastaa hienossa maisemissa ja paikoissa ilman, että lain synkkä koura tulee sinne sorkkimaan liikaa lupia ja kieltojen kanssa. Eli kaloja ei kannata tappaa yli oman tarpeen ja ei kannata sotkia. Erämaakohteet on siitä mielenkiintoisia ja hyviä, että siellä kalantulo on lähes taattua joka päivä. Eli varaston kaloja ei siis yleensä tarvitse tappaa. Mutta tässä tämä. Seuraavalla kerralla puhutaan teltoista ja teltan valinnasta. Kiitos katsomista. Menkää sinne metsään ja pysykää siellä. Moikka!